Niin ja näin, tervetuloa seuraamaan Ni No Kuni Wrath of the White Witch pelaamista. Se on rumutella morjensta. Lähetään jatkaa. Oh. Hänen murus. The Prince Servant is actually the Great Sage. Head to the palace. No. We're here for side quest. Side quest hype. Joo, ruvetaan tekemään sivukuesteja. Hermoinen kasa huntteja ja muuta hoidettavana. Oh, lordi lordi lord. Ei sinne. Miten tämä tarkistaa? Elikkä mihin suuntaan? Iron Bridge Southwest. Cliffs South Hamelin. Okei. Okay. Hei, me voidaan hyppiä. Mä sanoin, jump, jump, jump. Joo, hieno. Mitä tällä tekee? No ei kyllä paljon mitään, mutta voi hyppiä. Ain't that fun? Ja nyt sitten loppupeli ajaa spammitään ympyrää tähän. Ei kuitenkaan. Ois se ihan hirviätä kahdottu. Latausruutuun ei hypännyt. Finden. Joo, sidequesteja. Sidequesteja ja uusia tiimin jäseniä hakemaan yksi kappale ja sitten noita hunttaa. Siellä se on se meidän ensimmäinen hunttikin itse asiassa. How convenient. Joo, otetaanpa reenikierroksia tässä kaikessa rauhassa, kun mä veikkaan, että se on aika kova vastus tässä vaiheessa. Ei vieläkään, okei, okay, leikata. Paitsi, että jos me saadaan tuo mukka. Mä kokeillaan, jos mä ajan mukka, niin sitten tietysti näytetään. Muuten ei. Ja hyvääkään häärinäämästä. Ei halunnut. Sitten. Better luck next time. I hope. Level up, joo. Poison be gone, joo. Joo, joo. Joo, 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 joo. Seuraava. Hyvä niin. Otaisko me sinun kanssa valmiita ottaa pieni matchi? Eikö se tuolla se kaveri, jonka mä haluan mukka? Is it that guy? Se on justiinsa näitä pieniä robodudeja. Näitä minä haluan messi. Ehdottomasti. Tuo on hauskan näköinen monsteri. Kahtokaa. Klinketti klank. I don't know. I like that guy. Tämän mä haluan niin mukka, joten... Warcry. Oi. Valmistautaan smash hit heittämään tonne ja aah! Take this! Come on! Join my ranks! Ei. Oh snap. Ei voi mitään. Come on! Esteri, miksi sä oot mun paljon ottanut damagea vastaan? What the fuck happened there? Minä suomi. Better luck next time! Joo. Ei sitten. Ei halunnut tulla messiin. Go go level up! Hyvä. Paljonko nautee? Nousee magicki kolmella. Hyvä. Very good, very good. Focus, focus. Joo. Mitä sinulle tapahtui? Miten? En tiedä. Jotakin sille tapahtui, että se otti melko pahasti turppa. Joten niitä spawnaa jonnekin tänne alueelle. Nyt ei näy kyllä yhtään lisää näitä ruudussa. Oh well. Tännekö me toi otetaan ja haastetaan? Me tallennetaan. Koska aina kannattaa muistaa tallentaa. Noin. Noin. Joo, take on the steam, man. No niin, keepin your time is up. Ei mitään, hemmi. All right. Silläkin on näitä klikketiklenkidingejä täällä mukana. Hyvä, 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 hyvä. Toivotaan, että on hyvä tuuri nuitten kanssa. Warcry. Jaa. Noin. Ja sitten smash hitti tonne ja... Oh god, että damage. Tappa roolipooli siitä poika ja rauhoitu. Oh my lord. Oh my lord, että damage. Mitä ihmettä. Healing tier tulossa. No siinä tilanteessa minä annan sinulle täältä lisää MP:tä. Vaikka 10 lisää, niin sekin vähän helpottaa. My god, että teki yhtäkkiä damage. Hei, come on. Nyt meillä on kuitenkin siellä tankkimessassa. Hyvä. Smash hitti tonne. Take this! Jaha! Voi helekkari, kun te olette kovia kavereita. Odotapa leipää ennen kuin kuolet sinne. Kovia olette kavereita. Se on hyvä, että on haastetta, mutta hei please. Sinä sitä ei kannata. Hei! Minä otin ihan eri targetin! Tuone attack! Hyvä. Kuoli. Sitten tuo seuraavana.
Come on. Tuo, tuohan nyt. Hyvä Teeko tankkaa sitä. Jukottis, man, jukottis. Kyllä Teeko, Teeko pitää tämän puolustuslinjan, niin sitä pitää mies. Red, red. Mietitäs. Ehkä Burden voisi tepsiä. Take this. Piss. Huono on säkää kyllä tuon kanssa. Mitä ihmettä tämä on? Minulla on ihan helekkari huono säkää. Sinne meni sitten ne minun MP:t. Jee. Katsotaan skipas. Ei voi tehdä mitään, ikävä kyllä. En kyllä Starkillerikään tehdä mitään. Joo, ei voi muuta kuin mennä meikäläinen tänne tuota niin paiskiin tätä turppaa. Sinne vaan. Steamman, come on! Vaikea ole taistelu, mutta kyllä me sinut saadaan tässä tunnokattua ainakin, niin se on hyvä. Hyvä startti. Come on, hyökätkää, hyökätkää. Pitäisi nimellä HP:ta. Swaini, älä nyt, Swaini nyt, älä. Nyt Swaini, älä. Oo, syö vaikka yksi leipä sitä äkkiä. Saat edes vähän sen HP:ta. Niin, ja meidän hiileri tosiaan ei voi hiilata, koska sillä ei ole MP:tä. En rupea tähän tuhulaamaan todellakaan nyt niin kuin jotakin perhana. Phoenix Federia, hell no. Ja minä huomannut yhtä, että meillä oli MP loppunut tuolla meidän healerille. Tämä nyt menee vähän tämmöiseksi täällä, ei se mitään. Voitto tästä kuitenkin saa ajan kotiin, se on ihan varma. No, ei se putua. Come on! Yes, sure. Ei mennyt niin kuin ohjekirjan mukaan, mutta ei se haittaa. Voitti kuitenkin meikäläisten tiimettä tuonne jo. Okei. Okay. Nyt pitää ruveta heilauskierros tekemään. Bounty Hunt Complete, ja kyllähän se oli muuten ihan vähän sen niinku vaikeampi. Tappa siitä. Oi, se lähtee kato päiväkäynti. Sitten seuraava huntti on... Tuolla asti. Sinne vaan. Seuraava huntti hakemaan. Ja tuota sen jälkeen... Eihän niitä tainnutkaan niitä huntteja olla kuin kaksi vissiinkin. Joo, niitä oli vain kaksi. Okei. Okay. Heh! Jump! Kaikki hyppii kotona mukana. Heh, älä. En minäkään. Älä. Mene pois siitä härnäkosta. Niin tuota niin. Miks se tänne suuntaan? Joo. Toi huntti vielä sen jälkeen sitten... yrittämään saada mehtästettyä niitä perhana monsuja täältä ihtelen mukaan, kun niitä pitää sille yhdelle tyypille kerta viedä. Joo! No, sinäkö haluat tapella? No, anna tulla. Bring it on, bitch! No match for me. No, on nähty, niin leikattu. Nyt lähtee, perhana! Hai! Opit olemaan. Vai sitten minun hoppi. Tosi minähän saa sen säätä sen. Krimimilkki. Hyvä tunne yhden sitä pettää myös. Sitten tuota vasta. Otetaanpa ja valmistautetaanpa niin kuin mennään sitä vasta. Joo. Plus tallen. Hui. Olipa kriimi. Teikö on tuo Fluvius Maximus kyllä? Vielä vaikeampi taistelu, herranjestas. Alright, sä oot onneksi vähän hitaampi kaveri, mutta sitten kun sä lyöt, niin sä lyöt ja lujaa. My god, sä lyöt ja lujaa. Alright! Warcry! Ja ihan normaali ettei kyllä pysty tän nyt aloittamaan. Camera please. Joo. Tota. Joo, Teeko tulee sieltä tankkaan. Ai niin joo, Teekolle pitää laittaa sen. Ei vielä. Mitä ei laitettu? Lärstärnit. Älä hittää minua niin lyijää. Älä lyö minua. Me täällä tankataan. Come on. Joo, ihan hyvin toistaiseksi vielä mennä. Bubble Badam. Pakoon, koska se käy kipiä muuten liian paljon. Ja sitten takaisin. Ah, damn you. Läpps. Mennään sitä mahaa. What the fuck am I doing? Keskity mies. Kyllä minä samalla keskityn, mikä huono. Hyvää päivää sinä ja sinun kanssa. Purden, toimisiko se tähän vaikka? Apupua! No ei. Kai.
En minä tiedä. Tästä tampoo vähän tuota niin Ray of Light, koska minkä verran... 30... Okei. Ainakin sille pystytään niinku hittaasti ottaa ja miettimään, että mitä tekee. Olapa nyt tuossa! Teko! Minis juman! Minis juman! Help me! Tuo viksi vaan luokoon syödä minut perikeli. Starkiller. Hot hoof. Nyt se on hyvällä mallilla. Come on. Take this. Tutta munille vaan miten se sanotaan. Oi, tuo damage oli hyvä. Nyt haetaan tätä MPtä. Nyt on Starkilleri aika loista. Lisää hot hoofia. Anna mennä. Fuckia tämä muuten toinen. 65. Se ei voi tehdä mitään, kun me päätetään hyökätä. Nyt muuten käytetään pojat MPtä. Come on, Starkiller. Fucker off. Miksi mä ollut kuolleen ihan kohta? Herra jestas, mä löysin mahtava strategia. Tämä mun pitää muistaa. Hot hukkuja sinne vaan. Oi. You're no match for Starkiller. Biatch. Vielä yksi. Oi. Sitten tuhalle päämään vähäksi. Taika lopettaa tämä taistelu. Come on, kun on meillä healerillä onko sulla MPtä? Ei ota siitä. Muita voi jaa. Kahvia voi ostaa lisää, jos se loppuu. Se on pääsääntö. Mä syö minua. Opetetaan tyylikkäästi, kun kerta löytyy hyvää tyyliä. Hot hoof. What the fuck? Jaa. Se ei niinku välitty. Tatsu, pelasta meidät Whirligigilles. Come on, Tatsu, save our asses! Kuole nyt pois! Se päätti kuitenkin lyödä, saakeli! Se olisi ollut niin hieno lopettaa tällä Starkillia. It's a gift. From all of us to all of you. Se ei mennyt niin kuin piti. Yritys oli kyllä kova. Strategia löytyi, mutta liikaa rupesi urheilemaan, niin yhä se näkää. Jaa. Syödään leipä. Kato, kun leipä on leipä. Noin. Oliko täällä Aare? Hahaa, kupillinen kahvia lisse. Justiinsa mitä käytettiin. No me ollaan niin lähellä kuitenkin päästä hiilaamaan, niin miksipä ei. Me voidaan vaikka noi huntit käydä samalla nyt tekemässä niistä palakinto. Ja käydä hiilaamassa. Ja sitten niin katsotaan mitä seuraavana ruvetaan tekemään. No fine, then tapellaan näköjään vielä tässä matkan varrella. Mutta palataan hämölle, niin se kuitenkin takaisin asiaan. Kaupitaan se mitään uutta ja himmillisempää tapahtumia, niin palataanpa. Sitten ruuttoon. Holy shit! Siellä joku teki muuten damagea sen. Tää fuck just happened. Ko muolima räjähti, kun Toni tuli ja heitti spelli. What the hell, man? You are awesome. Koko maailmaa turppa. Joo. Hamilton. Jah. Ensimmäisenä hiilauskierros ehdottomasti tuon kaiken jälkeen, koska tuli otettua ja turpaantua. Siellä oikeesti nyt ei oo vaarallisimpia nuo viholliset. Haastetta pellin duodette, joo. Hiilaa minun takia nainen makso, mitä makso. Kyllä rahaa on, ei paljon risma-alennukset kiinnosta. Sitten Swift Solutions ja sitten... Lisää sidequestailuun. Joo, hei. Sidequesting is a go. 20 minuuttia nauhoittanut. Paljonkohan mulla olisi matsku? Minä tiedä tässä vaiheessa. Minä tiedä. En minä. Ei se mitään. Sitten ottaa myöskin vaikka jossain vaiheessa pitää se ruokkis näillä lapsukaisilla, että ne jaksaa painaa pitkää päivää. Pro playing right here yhdellä ohjelmalla. Mitä? Eihän paljon kyllä vaadi taitua. Pro is pro. Joo. Koska pitää another head scratcher. Hey, you did it, boy! You're actually fucking awesome! Yeah! Annahan tän Thunderspark Gem. Tää pitäis keksiä, että kelle tää annetaan. Pitää kahtoa, kenellä on korkein MP. Siis Magic Attack, jolla ei ole tommoista spelliä. Noin.
Sitten seuraava. Lightning Bolto. Lisää massia. Tonni niinku tuo huhui. Montako meillä noita kortteja muuten nyt on? Niitä on 3 sopivasti, okei. Okay. Cost of continuing? Ei. Collect any glimpse to remain at the end of battle automatically? Ois hyvä. Koska se mikä mä ottaisin ehkä ekana. Kyllä mä otan tuon ekan. Joo. Tuo ekan. Saa ihan saman tien kaikki glimpsit, mitä siellä jää, niin ei tarvi niitten perässä enää juosta, niin tulee automaattisesti meille messi. Oliko täällä mitä minä voin pölliä? Ei! Fuck it! Joten joo. Sitten tuota niin. Pidetään mahdollisimman selkeänä tämä tilanne sillä, että saman tien leikataan. Toivottavasti jos jotakin hauskaa taas tulee sanottua tai jotain tapahdu. Mutta leikataan siihen pisteeseen, kun tuota sidequestailua jatketaan ja ruvetaan niitä monstereita tuolta metsästämään. Yksi oma tiimi ja sen sieltä tietysti sitten tulee, mutta myöskin tolle tyypille sakeli sekavalle nuuskamukkosen näköiselle tyypille tässä Ninokunisa, joka niitä monstereita halusi. Niin niitä lähdetään seuraamaan tässä mehtästä, joten palataanpa taistelun tiimilykseen sitten, kun jompikumpi meillä sattuu vaikka tulee messiin täältä. Toivottavasti se on vaikka tässä ensimmäisessä taistelussa, niin tässä ei mielellään kovin kauan menisi, mutta katsotaan miten käy. Joten joo. Anteeksi sulla, minulla ei ollut nyt täällä muuta kuin näitä ja ei näitä kehtaa vielä syö. Nää on juhulapäiväksi varattu tai jotakin, en minä tiedä. Mutta joo, pitää ne ruokkia suloa sitten vähän myöhemmin, anteeksi. En tätä tarkoittanut, mutta eihän minä noa nähnyt. Kohta, sitten kun mennään takaisin tuonne kylille, niin sitten haet. Joukosta joo. Voi jumalauta sinun kanssa. Klikkiitti klank, nyt! Tule mukka! Täällä ollaan tapellut 20 minuuttia. Edes yksi on vaikka pois näistä kahdesta, ei ku kolmesta. Please, no ei mitenkään. Ei mitenkään päin. Kill them all. Onko siinä kaikki? No ei. No vittu ei. Hei, oli boy level up. Milloin Oliverille tulee metamorfo? Joo. 10 000 rikki! 10 000? Oli se yksi vanha TV-ohjelma, joku visailuohjelma tai jotain sitä luokkaa. Piru hauska pienempänä kahtoa hirveä se 38.5 asteen kuumeessa tai jotain tuota luokkaa. Otta helma jokin. Joo, infoa Romun lapsuudesta. Jumakaata, tolle on sopinut myöskin nimeksi Romu. Fuck me life. Too late now. Miksi minä tätä ajatellut? I fucked it up big. Voi että sillä olisi niin sopinut nimeksi sinulle. Nice work. No jaa. No jaa, no jaa. What are the odds? Minä äsken laittoin nauhoituksen katki, ajattelin, että minä pallaan ruutuun sitten, kun jotakin alkaa tapahtua, koska minä 30 minuuttia näitä mehtästi. Samaan tien, kun minä nauhoituksen laittoin katki, niin siellä on. What the fuck are the odds? Yksi vähemmän. Just silloin, kun katkaisee nauhoituksen. My lordy lordy lord. No, sinne tuoda niin vahva. Vaihdaanpa tämänkin loppuun tästä kohdalla. Sakeli vietä. Just eikä melkein. Tämä menee niin jotenkin koomisesti. Sillä on niinku mainstreamisti jopa, että sinne käy nuuri. Whatever. Minä leikkaan kuitenkin taas eteenpäin sitten, kun tulee lisää. Että joo, hei hei. Level up. Eiku hei, eipä leikata vielä, koska minä nimeänkin sen myöskin sen kaveri. Lista. Joo. Alright. Niin.
Clickety Clink has been sent to the familiar retreat, ja sille ei tule klänkki nimeksi, eikä klink, eikä klunk, eikä kog, eikä klonkku, eikä mikään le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 l
hieno aktiivinen seuraaja. Nimittäin Jesse. Hieno, familiar, meikäläinen tykkää. Tuo on hyvin monipuolinen. Tuo on se, jota mä alatan tässä myöskin offscreenina kehittämään. Ja Jesse pääsee meillä saman tien seuraaviin isoihin haasteisiin mukaan erittäin isona osana. Fuck yeah, Jesse. Erittäin mahtavaa, että pääsit messiin. Olet erittäin tervetullut. Jesse, is I go? Jesse confirmed! Hype! Jesse is now your familiar. Yeah. Meidän Thunder. Maagi, kyllä. Mutta joo, takaisin tappelemaan näitä tyyppejä vastaan, että täällä tulisi mielellään ne loputkin. Koska tarvitsee lisää niitä perhannan kavereita ja niitä ei ole nyt tässä sitten. Joo, whatever. Palataan kohta takaisin asiaan. Kaksikymmentä minuuttia myöhemmin ainakin. On se enämpikin. Tulee tuo vitun tinaukko vihdoin ja viimein mukka. Hei, nyt spämmi sitä X-ää, perhana! Soita sitä... Ring ding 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 yes, nyt äkkiä. 2/3. Ja arvatkaa minkä levelisiä meidän hahmot. Arvatkaa 2. Kahtokaa. Jumalauta, kahtokaa tämän taistelun jälkeen. Aivan tajuttoman... raskasta ja hiasta hommaa, kun nuo ei halua tulla mukaan, ei millä. Mutta siinä on jo 2/3, niin se on jo pikkuhiljaa paremman puolella. Mutta voi jumalauta, että se menee ikä ja terveys. Tässähän se niinku lauantai sitten mulla menneekin, että joo. Pirun huonot chanssit näköjään yrittää noita tyyppejä se kiinni, mutta minä aloitin tuon. Niin minä sen myöskin lopettaisin questi. Siinä menee vielä aika, että mä sen viimeisenkin saan. Mutta menee niin kauan kuin menee. Minä sen hommaan, kun minä tämän aloitin. Holy shit. Me ollaan kyllä niin... niin ylilevuisia seuraavaan bossiin. Me revitään se kappaleksi, mutta ei voi mitään. Näin nyt käy. En minäkään tästä tykkää, mutta en mä tuota questia jätä tekemättäkään, kun mä sen päätin kerta tehdä, mutta kyllä tässä menee aikaa. Mitä vittu? Expaa tulee enemmän kuin laki sallii ja leveleitä ja kaikkia, mutta kun ei näin paljon tarvihe todellakaan, mutta kun ei halua tulla messi. Keep Tinman, keep. Joo, sinä kelepot vaikka tuolla nimellä, sinä et tule mun tiimiin mukaan, että ihan millä nimellä vaan. Vielä yksi. Sitten on valaamista. Oi jumalauta. Ja noin 500 000 vuosituhatta myöhemmin. Siellä on viimeinen. Fucking hell, tässä meni aika. Tulee vituumoista kyytiä nyt sieltä. GG, well played. Tunti leikattava. Mutta saipahan tuon tehtyä tuon poista. Jumalauta ja oikeasti. Nyt sinä alat siitä tuomusta. Ole hyvä. Herran perkele, että meni jakaa. Tämä taistelu näytetään loppuun asti, niin nähdään meidän massitilanne ja expatilanne leveleet. Se on ja... Oh. Lukähtis. Melkein 10 000 keräsin rahaa tässä samalla. Ja leveleitä ihan... hirviäläjä. Mutta nyt se on ainakin se questi tehty, saakin. Keep, jees. Ole mikä haluat nimeltäs. Joo, et tule tiimi. Mutta oletpahan ainakin mukana ja näytät nätiltä. Ja nyt ei yhden yhtään taistelua ennä. Ei pätkän verta ennä. Ei vittu. Hullua homma olisi minulta kysyttä. Joo, puolisen. Mitä puolisen? Yli tunti tuossa hommassa meni. Jos siellä kotona on yhtään tyyppejä, jotka osaa niinku
sisäistää tämän tilanteen, miten vaikea tässä voi olla, tai yleensäkin kun tietää, miten kauan mä nyt on tässä yrittänyt, niin tulukaa mukaan. Fuck you! Ole hyvä. Olkaa hyvä! Joo, ihan miten vaan. Mitä? Mii? Okei. Minä jos aika heittää, onko minulla väärät tai jotakin. Elikkä melko varmaan ei saa olla tuolla, joten robataanpa teijät sieltä pois, koska minä rupesin jo vähän niinku hätiköimään, että älä nyt perhana sano. Älä nyt perhana sano, ettei mukaan nuo kolme ollut. Onko ne nämä? Sorry to keep you waiting. Ei kuule kiinnosta enempää. Anna tänne nyt sen palakinto. Joo. Sä annat mulle siitä rahaa palakinnoksi. Ja droppeja, joita mulla on muutenkin. Mutta ainakin mä saan siitä noin stämpit. Voi hyvää päivää. Tauon paikka. Tauon paikka ja sitten jatketaan, kun en mä usko, että mulla on episodia kasassa, ikävä kyllä. Ei oo. Hohoja, joo, pieni tauko ja sitten tuota niin jatketaan Ninokunia. Voi helvetti, että meni kauan aikaa. Man.